Morjens, tässä Semeikkä, ja mä ajattelin näyttää teille vähän minkälaista on showpainitreeneissä. Tässä ekana näkyy pumppien harjoittelua, eli erilaisten alastulojen, ja näitä tehdään aika paljon. Niitä ei voi ihan loputtomasti tehdä, sillä ne kuluttaa kroppaa, mutta muutama toisto per treeni yleensä tulee. Sen lisäksi ihan lämmittelyä, mutta myös tekniikkaa, eli köysiin juoksua, mikä vaatii rytmiä ja tiettyä oikeata askellusta. Sen lisäksi on totta kai kaiken näköisiä painilukkoja ja vähän sitä toisen paineen kanssa liikkumista ja erilaisten yksinkertaisten tekniikoiden harjoittelua. Painitreeneissähän on aina se, että meillä on niin paljon asioita, mitä me voitaisiin käydä läpi, niin pakko aina ottaa jotain yksittäisiä asioita, on se sitten myyminen, on se iskujen tekeminen, on se kehässä liikkuminen, on se esiintyminen. Mutta kaikkea nyt ei voi treenata, sillä tässä on niin paljon eri asioita, mitä kannattaa jatkuvasti olla treenaamassa. Tässä esimerkiksi on ihan yksinkertaisia tilanteita, missä ollaan kehässä, miten niissä toimitaan, kehon kieltä, iskuja, niihin reagointia, sillä välillä joutuu paljon reagoimaan ihan improlla, että miten sieltä tulee. Painitreenit kestää yleensä 2-3 tuntia, että siinä on tärkeitä lämmittelyt alkuun, sillä meillä tulee niin paljon räjähtävää liikettä ja koko kroppa joutuu töihin, niin pitää olla tarkka sen kanssa.